Joskus voi kerta kaikkiaan käydä niin, että ihminen menettää sydämensä orkesterille taikka jollekin laulajalle. Ja Irja Huttuselle Iisalmesta on nyt päässyt käymään juuri tällä tavalla. Ja toi fanituksen kohde on Teuvo Oinas. Mikä siinä Teuvossa on niin ihanaa? Sitä ei voi vain sanoin kuvata. Sen sydän vain tuntee ja sydän ei osaa puhua. Se vain tuntee. Se sykähdyttää. Miten monella Teuvon keikalla sinä olet näiden vuosien aikana käynyt? No kyllä mulle tulee nyt 1000 keikka täyteen ihan tässä näin sanotaan kuukauden sisällä varmaan. Missä vaiheessa sinä aloitit sitten käymään keikoilla? No kun Teuvo valittiin tangokuninkaaksi, niin se silloin sykähdytti heti ja silloin kävin ihan silloin tällöin. Ja sitten tuossa 90-luvulla mä aloin aktiivisesti käymään. Et paras vuosi oli semmoinen 127 keikkaa vuodessa. Mitä se semmoinen oikeanlainen fanittaminen, mitä se vaatii? Riittääkö se, että käydään vaan keikoilla ja kuunnellaan se keikka, lähdetään kotiin, vai liittyykö siihen myös muuta? Kyllä, fanityötä täytyy tehdä, että kyllä minä ainakin toivon Teuvoa radioon ja puhun Teuvon puolesta ja kaikkea mahdollisia, mitä minä voin tehdä, että niin kuin hänen hyväkseen, niin minä kyllä teen kaikkea. Onko Teuvon ympärillä semmoista ihan omaa faniklubia tai kerhoa vai onko tämä tämmöinen yhden naisen liike? Kyllä tämä on yhden naisen liike ja ihana liike onkin. Teetkö sinä kun näin monta keikkaa, siis lähes 1000 keikkaa, missä olet Teuvo Oinaan mukana ollut tai seurannut häntä, löytyykö niistä esiintymisistä jotain muistoja? Onko ne tullut kirjattu ylös, että missä on oltu koska ja muita tämmöisiä elementtejä? Kyllä, kaikki on tallennettu sydämeen, mutta myös kirjaan. Mulla on kaikki mahdollinen Teuvosta. Ja joka ikinen keikka on mulla kirjattu kansioihin näkyvissä, että en puhu lööperiä. Mitä niistä kansioista löytyy? Onko siellä valokuvia vai mitä? Siellä on valokuvia ja kaikkea semmoista rekvisiittaa, mitä on ollut, lehtileikkeitä. Kaikkea mahdollista, mitä Teuvosta on. Jos on jossakin lehdessä juttu, jossa vain on nimi Teuvo Oinas, mä alleviivaan, laitan siihen sydämet ja laitan sen kansioon. No nyt kun tulee toi 1000 täyteen, miten Irja aiot sitä sitten juhlistaa? Onko kenties paikka valittava huolella, missä tämä 1000 sitten täyttyy? No paikka todella täytyy valita huolella, että se on joku sellainen ihana paikka. Mutta en osaa sanoa vielä, että mikä se on. Mun täytyy vähän pihistää niitä käyntejä. Se sattuu semmoiselle ihanalle paikalle. Tietenkin se ihanin paikka olisi jossakin pohjoisessa. Aivan. Ootko miettinyt, miten sitä muuten sitten juhlistaa tuota tilannetta ja hetkeä? Poikkeaako se jollain tavalla jostain muusta Teuvoinan keikasta sitten jollain tavalla? No, Teuvon joka keikkahan on yhtä juhlaa, että en tiedä. Minulle se on ihan yhtä juhlaa, että se on varmasti 1000, mutta ehkä jotenkin siinä, että sellainen raja on täynnä, että se ehkä on jotakin, ehkä Teuvollekin jotakin, että joku on kiertänyt niin paljon, että hänellekin tulee tunne, että kyllä hänestä nyt täytyy pitää, kun jatkuvasti jaksaa tulla ja olla. Ja minulle ainakin joka Teuvon keikka on ihan niin kuin ensimmäinen, että ihanaa, mä näen tuon viikonloppu alkaa lähestyä, niin tuntuu, että ihanaa Teuvon keikka, mä pääsen Teuvon keikalle, että se antaa mulle jotakin, se antaa minulle hirveän paljon. Sen avulla sitten jaksaa tehdä talvella lumityötkin. No, ehdottomasti niin, kyllä. Siis Teuvosta saa niin paljon voimaa. No, 1000 keikkaa kun tulee täyteen, onko se jonkinnäköinen virstanpylväs vai jatkuuko keikoilla käynti sitä eteenpäinkin? Se jatkuu edelleenkin, se vain on 1000 luku ja seuraavaa 1000 sitten taas. Seuraavaa 1000 kohden mennään. Tätä se sitten on, kun oikeasti jotain fanittaa. Kiitoksia sinulle. Kiitos.